Morjesta, tervetuloa Vierumäelle Urheilijan mielen päällä kakkosjakson pari. Tänään meidän puitteet tarjoaa Vierumäen urheiluopisto. Parin viime vuoden aikana on pistetty paikat tosi hyvää minttiä. Täällä on hyvät matkailumahdollisuudet, hyvät koulutusmahdollisuudet ja mikä parasta, viimeisen päälle sporttailumahdollisuudet. Ja tämän päivän jakso kuvataan jäähallissa ja käydään katsoa, kuka sieltä meidän vieraaksi tulee ja mikä meillä on päivän teema. Hei Taavi, tervetuloa ja kiitos, että tulit messiin Urheilijan mielen päällä -sarjaa. No niin, kiitos, mukava olla täällä. Mitäs sulla on tällä hetkellä mielen päällä, mitäs mies touhuu? No ei tässä kummempaa, että opiskelut on käynnissä ja sitten valmennukset tuo junior-pelikanssin puolelle, että siellä ollaan lasten kanssa hommissa, että ollaan oman joukkojen kanssa, sitten vedetään perjantaisin taitojäitä vähän isommalle sakille, että sitten on useampi ikäluokka ja enemmän porukkaa ja sitten arki menee niiden poikien kanssa ja niiden hommia kehittäessä sitten ja sitten omat treenit mutta kokonaisvaltaisesti niin paremmin menee kuin koskaan, että nyt voidaan hyvin. Kuulostaa vähän siltä, että kiirettä ainakin pitää. Joo, mutta se on niinku, nyt tavallaan kun se mielenkiinto ja uusi intohimo on niinku syntynyt tavallaan se urheiluun noiden lasten kautta, niin siinä monta juttua niin kuin loksahtanut kohdalle, että sitten koulutuskin, mitä nyt käyn täällä Vierumäellä ammattikorkeassa, niin siinäkin on nyt löytynyt sellainen tarkoitus sitten. Onko erilainen intohimo jääkiekkoon niin kuin pelaajana ja valmentajana vai onko niissä paljon yhtymäkohtia? No varmaan nyt niin kuin on tiettyjä niin kuin samoja asioita, mutta niin kuin kyllä toi varsinkin niin kuin lasten niin kuin valmentaminen niin on se ihan eri asia. Että kyllä että onhan se peli vieläkin monelle se viikon niin kuin päätapahtuma, mutta sitä lähestytään hyvin niin kuin eri tavalla. Joo, ja voisi kuvitella, että urheilijana kuitenkin pitää olla aika paljon itsekäämpi, kun sitten taas tuossa, että sä annat nuorille, niin sun pitää huomioida ehkä enemmän muita siinä. Mutta mä ajattelin mennä heti syvään päähän. Sulla on todettu kaksisuuntainen mielialahäiriö. Ja milloin se oli todettu? Siinä 2019-2020 vuoden vaihteessa tuli virallinen. Joo, eli about 5 vuotta sitten. Haluaisitko sä selittää konkretian tasolla katsojille ja meikäläisille, mitä se käytännössä tarkoittaa, miten se näkyy sun arjessa ja miten se tulee ilmi? No helposti selitettynä ehkä, että toi sun niinku välittäjähormonit päässä ei pelaa ihan normaalisti, että serotoniinia, noradrenaliinia ynnä muut, että se on se mielialojen niinku vaihtelu maanisuuden ja depressiivisuuden niinku välillä, eli se huiput ja laskut ja siinä välissä sit se normaali ja mulla on sit toi tyyppi 1, eli se on paljon rajumpi, että mikä on sitten itsellä johtanut välillä siihen sairaalakeikkaan, että siellä on ollut sitä psykoottisuutta niin kuin mukana, että se elämän taju menee sitten kokonaan plus siihen sitten, että silleen niin kuin yksinkertaisuudessaan selitettynä, että tuollaisessa normiarjessa, että nythän se tilanne on täysin eri, kun tästä on niin kuin 5 vuotta ja se ei ole mulle enää niin kuin uusi juttu ja siinä on moni muukin asia, niin kuin esimerkiksi mun elämän hallinta ja arvot ja tälleen, että miten mä nykyään toimin, että se sairaus on niin kuin hallinnassa, että kun tää on nuorella aikuisiällä tää diagnoosi niin kuin tehty, että silloin mä oon ollut sellaisessa paikassa mun elämässä, missä mä en ole sitä kyennyt hoitamaan. Maanisessa vaiheessa onko siinä sit sellainen, että sä pystyt tekemään mitä vaan ja no tämä maailma on suoria tyyppinen ratkaisu? Aika lailla, että mitenhän sitä että silloin yleensä niinku vaikka rahan merkitys häviää kokonaan, missä on ollut mulle tosi isoja niinku ongelmia sit niinku silloin arjessa, että sitä on niinku mennyt ja sä et mieti ja sä oot sellaisessa niinku ns flow tilassa, että kaikki menee hyvin ja se maailma on sun orja ja sä oot kuningas ja
kaikki on niin kuin hauskaa, sun ei tarvi nukkua ja unen tarve on hyvin vähäinen ja energiaa on, mutta silloin se päätöksentekokin, niin kuin, että mä oon impulsiivinen ihminen, niin kuin muutenkin tunne ihminen, niin et sä hirveästi ajattele sitä, että mikä niin kuin tässä olisi se seuraus sitten, että miten tässä voi. Että tässä voi käydä aika huonostikin sitten. Muuttuuko se niin kuin päivän aikana, että se saattoi olla saman päivän aikana siellä depressiivisyyden puolella ja saman päivän aikana siellä ihan maanisessa, vai tapahtuuko se muutos sille yleensä viikon aikana pikkuhiljaa toiseen, vai saattoiko se heitellä niin kuin päivätasolla? Se saattaa niin kuin olla enemmänkin sellainen, että sulla on pitkään ollut vaikka depressiivinen jakso ja sitten tapahtuu joku elämänmuutos ja sitten se tulee. Että sitten tavallaan niinku joku virittää sen mielen, niinku miten itselle on niinku kerran käynyt, että on tosi pitkä niinku depressiivinen jakso. Siinä on nyt esimerkki vaikka, että mulla oli tosi vaikeaa niinku Lahdessa ja mä olin niinku pois harjoituksista ja pystynyt oikein niinku tekee mitään ja sitten tuli tää niinku Ilves sopimus, mikä sitten tavallaan ajoi siitä depressiivisuudesta niinku pois. Että tuli uusi into ja uudet mahdollisuudet, mutta tääkin oli sitten niinku hetkellinen juttu, että se kävi siellä ylhäällä ja sitten tultiin taas niinku takas alas, että siinä näkyy sitten se vaihtelu, että miten se menee, että se ei ole välttämättä hirveän niinku kestävä se vaihtelu. Ja sitten pisimmät jaksot on ollut niinku molemmissa, että on ollut monia kuukausia ja pisin maaninen jakso taitaa olla 7 kuukautta, että mikä on ollut vähän pidempi. Et sit niitä on kyllä pitkiäkin jaksoja. Et siinä sit ykkös- ja kakkostyypin ero on just se, että ne on niinku pidempiä ja sitten on se psykoottisuus siinä mukana. Joo. Miten toi niinku menee sitten, kun sulla on noin pitkä jakso esim. Maanisuutta, niin huomaatko sä niinku siinä sun reenaamisessa ja suorituksen tasossa niinku eroa, että sä oot siinä maanisessa vaiheessa versus, että sulla olisi niinku tasaisempi olla? Tuntuuko? No se on sitä niinku elämässä niinku miettinyt, että siinä niinku sanoin äsken, että siinä, että mulla on ollut elämänhallinnan kanssa niinku muutenkin ongelmia ja mä oon niinku tunnepuolella ja ihmisenä, että mikä mä niinku oon. Et sitten ton sairauden kanssa, että kun se on diagnosoitu, että mä oon kerännyt sen kanssa niinku pelaan periaatteessa 2 vuotta. Että silloin mä en enää voinut korjata sitä niinku asiaa ammattilaisena, että mulla ei riittänyt niinku työkalut korjata sitä asiaa, että miten niinku tää tehdään ja tavallaan sen diagnoosin saaminen, niin joo, se selitti monta juttua, mutta se haittasikin ihan niinku perkeleesti. Et sit sä kävit niinku miettiä sitä, että tää johtuu tästä ja tää johtuu tästä ja sit tavallaan kun sun oma tietotaito on niinku 0 ja tavallaan niinku muilla on tietotaito 0, että se oli silloin tosi uusi juttu, että jollain niinku urheilijapiirillä niinku on toi, niin saat sen niinku lekurin kanssa periaatteessa sun oman psykiatrin kanssa, että nyt lähdetään kokeilemaan tätä ja niinku tee näin, niin kyllä sä sit niinku luotat siihen. Niin sit sä oot tavallaan niinku yhden ihmisen ja omien oivallusten niinku varassa siinä hommassa. Niin, eli jos olisi ollut enemmän tietoa koko häiriöstä, tai sille, että jos sulla olisi ollut tietoa, jos seuroilla olisi ollut tietoa, niin se olisi ollut sit matalempi hyppy siihen diagnoosiin. Niin, periaatteessa eikä en mä ole sitä osannut silloin niin kuin ajatella, että kun puhutaan noista, että onko se vaikuttanut siihen jaksoon, niin ihan hyvinhän mä oon niin kuin periaatteessa junnuis pärjännyt ja ihan ok niin kuin ennen sitä, että ainahan siellä on ollut joku ongelma. Mm-hmm. Et sitten se, että jos menee sen niin kuin diagnoosin taakke, mihin mä en niin kuin halua mennä, että se on niin kuin se asia, että miksi vaikka kaikki loppuu, vaan se on se niin kuin kokonaiskuva. Mm. Että se, että mistä mä oon niin kuin tullut, minkälainen niin kuin lapsuus on ollut,
minkälainen nuoruus on ollut, mitä siellä on nähnyt, mitä siellä on kokenut, mikä on muokannut mun luonnetta ja sitten tavallaan, että minkälaiset ihmiset, minkä kanssa mä oon niin kuin ollut niin kuin työskennellyt, valmentajat, joukkuekaverit tällä, että ja sitten pitää niin kuin muistaa, että niin kuin nyt 2025 niin se maailma tuo urheilussa, niin se on vähän erilainen, että silloin kun me ollaan oltu niin kuin nuoria siellä, nykyään käytetään noita numeroita, mutta niin kuin U16, U18, U20 iässä, niin ei me nyt hirveästi mitään urheilijoita ollut. Että kyllä me oltiin silloin jääkiekon pelaajia. Että sitten siellä tuli aina joku valmentaja, vaikka niin kuin Hölöniemellä itsellä siellä U16, U18, U20, niin kuin osa mun niitä vuosia, niin kyllä häneltä on tullut ekaa kertaa se, niin kuin, että mikä on urheilija ja mitä on kokonaisvaltainen niin kuin elämänhallinta. Et niin kuin katsottiin, että käytiin koulussa ja katsottiin tätä. Ja, et sieltä on tullut se, mutta sitten niin kuin, taas kun sä oot mennyt niin kuin liikaa, niin siellä on ollut silloin nuori päävalmentaja ja hänellä on omat projektit ja sit sä saat kuitenkin se, että tällainen villiluonne kuin mulla, niin sä saat sen niin kuin liigastatuksen, niin kyllähän se tavallaan vääristää sitä sun omaa maailmankuvaa, kun sulla on koskaan ennen ollut niin kuin ikinä niin kuin mitään. Et siinä on moni asia, mikä vaikuttaa sit siihen, miten se maailman näkee ja miten siitä pystyy niin kuin suoriutumaan ja tälleen. No niin, hei, te kävit jo vaihtamaan niin meidän haasteet varten alusasut ja muut kuntoon. Eli meillä on tänään se, että otetaan miehestä mittaa tuolla jäällä. Haluatko sä tiputetaan. Se olisi vähän liian helppo haaste sulle. Niin. Mut kokeillaan rankkariskaba. Molemmat laukoo 3 kutia. Mm-hmm. Ja jos sä voitat mut, niin saat valita urheiluseuran, kelle lahjoitetaan ryhmädynamiikan palvelupaketteja. No niin. Ja niin me saadaan molskekin jäälle ja kaltaa minkälainen rankkarispesialisti. Ei oo. Mä oon varmaan aikuisurani ampunut 2, mun prosentti on 50. No se on aika hyvä. Jos mä 3 kiekkoa ammutaan, niin kyllä mun 1 teen. Kyllä mä uskon kans. Mut joo, voidaan alkaa pukea päälle. Oot tullut tänne Vierumäelle, niin mä toin coachille tällaisen upean asun, niin saat pukea sen, No niin. sen päälle, niin edustetaan. Mikäs kamera? Tohon näkyy vielä paremmin. No hei, nyt kelpaa kyllä olla coachinkin jäällä. Mut hei, se piti kysyä, että sä oot puhunut tosta kaksisuuntaisesta pipona aika paljon mulle, mitä ollaan jauhettu. Niin onko siinä joku syy, miksi otat mieluummin sen termin sille, että tuntuuko se itselle jotenkin mukavemmalta vai soljuuko se helpommin suuhun vai tuleeko siitä vähemmän sit sellaisia ennakkoluuloja vai onko se vaan ihan tiedostamaton valinta ollut? En mä tiedä, se niinku itse on niin paljon kansainvälisten ihmisten kanssa niinku tekemisissä, että sitten se on niinku bipolar disorder, niin se on vähän niinku jäänyt. Sitten niinku mielestäni niin suomen kielessä niin tämä tunnekuvailu ja kaikki tällainen se on hyvin vaikeaa. Että ei ehkä tällaista niinku finglishia, mitä tämä nykynuoriso käyttää, niin sitä en niinku käytä. Mutta se on varmaan se soljuminen, että jotkut sanat kuulostaa niinku englanniksi tosi paljon niinku paremmalta. Ja sitten tavallaan niinku en mä tiedä, se on itselle jäänyt sellainen niin lyhennys sitten, että sitten on niin pipoja. Joo. Mutta ei ole mikään sellainen, että toinen kuulostaa tyhmemmältä kuulottaa ja että sen ennakkoluuloja eri lailla, että enemmänkin just no sitten se on sama suomeksi lyhentää, että kaksari tai... Niin. Että mitä tavallaan termi haluaisit käyttää. Smurfin näköinen jätkä tästä. Contenttia. Voiko nämä kuteilu muuten edes olla tekemät rankkarista? Ei, mä voin hävitä. Onko muuten ikävä ollut lätkämyllyjä? Lätkämyllyjä? Pääseekö sitä purkaa samalla lailla missään normaalielämässä, mitä siellä pääsee?
No, en tiedä, on ehkä enemmän sitä niinku peliä ja tälleen, että nyt kun tossa on tapahtunut omassa elämässä niinku muutosta niinku viimeisen 9 kuukauden aikana, että on alkanut laittaa niinku itteensä kuntoon, että tossa niinku keväällä oltiin aika urheilijatermejä niinku rapa kunnossa, että nyt on niinku löytynyt se lasten kautta niinku aika paljon hommia, että jos mä haluan olla tavallaan niille esikuvaa, että tokihan ne tunnistaa sen, että kuka mä niinku oon, mutta että jos mä haluan tuoda sitä urheilullista esikuvaa, niin mun pitää alkaa kans tekemään, että se oli se mun niinku lähtökohta ja nyt esimerkiksi niin huhtikuussa niin paino on tippunut 20 kiloa ja tavoitteet on siellä joulukuussa ja ne on niinku realistiset ja no tällä menossa ohi niistä, mutta että se on sellainen elämän tapamuutos myös niinku se urheilu, liikunta, ravinto ja se on vaan niinku mun mielipide, että jos sä oot noiden lasten kanssa tekemisissä, niin sun pitää niinku pystyä näyttää se niille, että mä teen niinku näin, että silloin se menee niinku oikein, että niinku paljon, että varsinkin jos sä oot lasten kanssa tekemisissä, niin sit pitää niinku pystyä, että tokihan urheilullisuus niinku riittää siihen, että mä pystyn kaikki eläinliikkeet ja kaikki koordinaatiot ja kaikki näyttää, että mitä me niinku tehdään ja mutta en mä niinku keväällä vaikka, niin ei mun luistelu ollut enää sellaista, että mikä se mun mielestä pitäisi olla siellä. Et nyt se rupeaa niinku olemaan, kun sä oot ollut koko kesän niinku jäällä ja treenannut ja nyt se on tullut niinku takaisin ja tästä ehkä tohon aasinsiltana siihen, että kaipaako niinku myllyjä, niin mä en oo sen niinku uran lopettamisen jälkeen ja en mä oikein sillä uran niinku lopullakaan, ei mulla ollut enää hauskaa pelata kypärä päässä, että silloin on ollut pari myllyä, että mä oon ahdunut pois siitä. Joo. Et mä muistan yhden Hämeenlinnan reissun, kun meidän fysioterapeutti on sanonut toiselle, että se meno on ollut sellainen, että on kauanotossa ja se on eka vaihto ja pautti. Et silloin on haluttu niinku pois sieltä niinku jäältä ja et nyt niinku ton reenaamisen ja tän niinku kautta, että nyt meillä on alkanut ne opiskelijoiden niinku sunnuntai-vuorot ja et nyt oli niinku pari viikkoa sitten eka peli ja silloin mulla on ollut niinku hauskaa ekaa kertaa niinku kypärä päässä jälkeen, että kun mä oon tehnyt oman pisteennätykseni niinku liigassa, että siitä on jo vähän aikaa, mutta kyllä silloin tuli se vanha Taavi siihen takaisin, että siihen mentiin eka aloitukseen, niin kyllä siinä äijä lähti vähän kauemmas, että toivotettiin Suomeen ulkomaalaiset tervetulleeksi. Et se kaikki vähän konseptissa, mutta ehkä se niinku se intohimo ja nää niinku on löytynyt siihen niinku urheiluun ja se niinku se lätkä ja noin rupeaa olemaan niinku hauskaa siellä muksujen kanssa ja sä näet sitä niinku arkea, kun ne niinku kasvaa ja kyllähän se niinku sit se voittaminen sielläkin on niinku siistiä, että saada niinku siinä valmentajan roolissa sitten tavallaan se, että se onnistumisen tunne on vähän niinku erilainen ja noin niinku pienissä, niin se tulee hyvin pienistä niinku asioista. Että jos me saadaan 2 syöttöä putkeen ja tulee niinku maali, niin se on niinku iso juttu. Tai että hyökkääjä tajuu tulla joskus omiin ja sitten tulee 2 peliä putkeen ja voitetaan joku turnaus, niin se on sitten niinku upea juttu ja vanhemmat on ihan ihmeessä, että helvettiä te olette syönyt aamulla. Että homma, mutta niinku ton ikäisissä on paljon sitä niinku tunnepuolta ja mun mielestä siinä on valmentajalla ja sillä turvallisella aikuisella niinku iso vastuu siinä, että miten niinku valmistetaan se joukkue ja tuetaan niitä eri persoonallisuuksia ja eriytät sitä niinku toimintaa siellä jäällä ja pukukopissa. Mut sekin on niinku
prosessi, että se sitten taas, että jos mä niinku koulussa vaikka valmennan, että mitä kävi niinku eilen, että siinä saattoi joku olla, joka ei lukenut harjoitusohjelmaa ja ei kuunnellut sitten kopissa, että kun siellä oli paperilla ja piirrettiin vielä taululle, niin se homma meni väärin. Niin, että palaute oli, että pidä sama vaatimustaso, mutta älä saa ihmisiä paskoon housuun. että se sitten, että mä oon iso mies ja mulla on kantava ääni ja täyteen niinku tatuoitu ja että jollekin se voi olla niinku vähän... Ja tyly perusilme. Niin, tyly perusilme, tilannekuva on niinku mahdoton saada, ettei näytä. Mutta sitten kun mutkin oppii niinku tuntee, niin näkeekin sen, että on hyvin herkkä ja haavoittuvainen ja niinku, tosi niinku tunteellinen ihminen, kuka välittää niinku tosi paljon ja sitten se niinku muuttuu vähän se kuva tavallaan siitä, että se pelko ja jännitys ja kaikki niinku häviää sen, mutta siinä on niinku monta juttua tavallaan, mitä itse voi niinku kehittää, että varsinkin tuossa niinku valmentajapuolessa, että miten olla vaativa, mutta ei niinku tällainen hyökkäävä, pelottava omalla niinku kehonkieli ja kaikki tällainen, että isona miehenä, että miten sä lähestyt ja kuinka paljon käytät sitä kuuluvaa niinku ääntä ja tällainen, mutta ehkä se niinku, sekin on sellainen prosessi, että nyt kun ei enää pelaa, niin se mitä se oli niinku Lahdessakin vaikka, että kun sulla on tollainen rooli tuolla, niin kyllähän siellä ihmiset vaikka niinku jossain yössä, niin kyllähän ne tulee haastaa ja kokeilee ja kiusaa ja katsoo sitä, mittaa sitä, niin sit sulle tulee sellainen maski, naamari, mitä sä et riisu. Välttämättä edes niinku kotona. Et niin. vaikka siinä on niinku ollut silloiset niinku tyttöystävät ja tällaiset, niin et sä oot niinku ollut se kova jätkä. Vaikka se mun mielestä niinku nykyään niin se kova jätkä olisi sanonut sille tyttöystävälle, että nyt mä en niinku jaksa, että pidä mua sylissä hetki, että nyt mä oon nyt ei riitä, mutta se on menty niinku niillä työkaluilla tavallaan silloin, että mitä se on niinku ollut, mutta kyllähän se kestää niinku ihmisillä niinku, että jos sulla on ollut sellainen niinku pelaajapersona, julkisuuskuva tällainen, että ei siellä nyt lehdessä hirveästi ole mun maaleja mainittu, että siellä on yleensä joku ajettu sitten tajukankaalla tai just tapeltu tai joskus, mutta että se mun puolustaminen ja kaikki nämä kiekon blogit ja tällaiset, että ei niitä siellä lue, että se näkymätön työ ja se minkälainen äijä mä oon niin ollut kopissa, mutta se niin julkinen kuva, niin kyllähän se kestää niin muuttaa ja nykyään mulla on, niin kuin, kun ei ole somessa tai tällaisessa, niin kuin, ei mun tarvi muille sitä niin esittää, että ne huomaa sit kun niin huomaa, että se ehkä elämä menee silleen, että ne ihmiset, ketä nyt niin sattuu kohdalle, niin sit ne oppii niinku tuntee nykyään sellaisen, että minkälainen mä haluan olla ja minkälainen tavallaan mä oon aina ollutkin, mutta nyt ei ole sitä niinku naamaria enää siinä ees. Meidän pitää muuten jakson jälkeen kiittää kans Antero Niittymäkeä, et ollut tässä messissä. Mä oon vähän ollut aina maalivahteinen kaveri, että ne on vielä oudompia tyyppejä kuin minä. Antero en ole koskaan tavannut, mutta kai se on... Eikö sekin veska? Niin. Veska luonteeltaan. Sanotaan, että hieno mies. Noniin, sit lähdetään katselemaan meidän Daniel! From Spain to Vierumäki. Let's go! Elikkäs
homman nimi on 3 kiekkoa, kumpi tekee enemmän, niin voittaa. Ja niin vuorotelle lauota, kumpi aloittaa? Mä lähden työntä. Teekö sä heti eka? Sulla jää paineet. Siellä on kylmä veska, sulla on ehkä vähän etulyöntiä. Kyllä se on lämmitellyt. Se on lämmitellyt. No et sä tollasta paina! Mitä vittu? Miksi sä et oo vetänyt rankkareita enemmän? Ihan älytä. Mä ajattelin ottaa Patrick Laineet tähän. Pikku kurki alkaa rystyllä ja puikoista kämmenä. Älä kaadu. Kalta. Ei! Eihän se lähtenyt. Mä oon voinut rystyllä painaa vaikka katto. 1-0. Good job, Dan. Voittiko sä puikoista hakea? Se oli se ainut rankkari, minkä mä oon tehnyt, mikä meni Larmille, niin se ei koskaan mennyt puikoista, meni vasempaan alanurkkaan. Niin se odottaa puikkoja, mutta sitten vähän hidas. Elikkä nyt on chance tuot tasoihin. Kyllä vaan. Danny! Ilmasin! Viimeiselle kierrokselle 1-1 tilanteessa. No niin. Tätähän me haettiin, että mä lähden kärkeen työntään, niin sulle jää paineet sitten. Mä en oo hienojen maalien mies ollut koskaan, mutta katot. Oliks toi vihje? Tää on hyvä, mennään todennäköisesti jatkokiekoille. Sudden death. Onko se nyt sudden death? Joo, sudden death. Eli järjestys vai? Okei. Mulla loppu rankkarit kyllä jo tossa oikeastaan tokan jälkeen. Mulla loppui se ekaa, mitä mä oon miettinyt 2 viikkoa. Danny, sudden death! Okei. Mites kestääkö paineet, Taavi? Tää on varmaan elämän yksi kovimpia paikkoja. Hävitä JP:lle. Hei, mitäs me nyt keksitään? No ei mitään, saa voitit, ei kestänyt kupoli, että meni ehkä tuohon ekaa kaikki. Maalivahti oli hyvä ja se on tolppa sisään ja tolppa ulos vikassa, mutta jos pidät nyt se koulutushomma kuitenkin ja tehdään sillä, että mä luistelen pitkät viivat tohon, niin onko se sille kuitattu? Hei, se kuulostaa ihan pirun hyvältä. No niin, mennään siihen. Mä lähden vettä. Fuck you! Come on, Taavi! Thank you, Danny. Hyytyy jo! Ei vielä voi hyytyä! Sen verran voisit kyllä vielä sanoa, että mistä toi se oikea rankkarit oli. Mä en oo ikinä nähnyt tollaista äijää. Enkä oikeastaan edes monet muut. Ei oo annettu chanssia vittu. Mietitkö oisit painanut tollasen? En tiedä, olisiko
joku mahdollisuuden joskus saanut, niin ei olisi varmaan löytynyt. Joo, mietin vaatii aika paljon munaa painaa ja sitten vasta kun se kiekko karkaa kulmaan, niin tietäisi, että se olisi viimeinen chanssi. Niin, kyllä. No, mut hei, sen verran mua kiinnostaa, että kun sulla on nyt ollut toi diagnoosi ja sitten aina kuitenkin mukana tuollaista aivojen toiminnassa erilaisuutta, niin onko se vaikeuttanut sitä sun urheilijauraa, niin kuin toimimista urheilijana? Minkä verran? Vai onko ollenkaan? Onhan se. Niin että kyllähän siihen diagnoosiin niin kuuluu tutkia se elämä tavallaan niin läpi, että missä ne jaksot ja tällaiset on ollut. Että silloinhan se on ollut vaan niin sitä elämää. Niin että sit se on mennyt eri tavalla, mutta sit kun se diagnoosi on niin tullut ja tulee lääkkeet ja tällaiset, niin kyllähän se vaikuttaa paljon vaikka ravinto hommiin ja tällaiset, että niinku mieliala ja psykoottisesta tällaista lääkkeet niinku yleensä tekee, mikä niinku, paljon niinku ihmisillä on ongelma niinku vaikka painonhallinnan kanssa ja tällä, että kun sä viet sen niinku urheiluun, että sun aineenvaihdunta niinku hidastuu ja jollain voi lopettaa niinku toimintansa kokonaan, että se menee sekaisin se niinku elimistö, niin kyllä siinä on varmaan yksi isoin juttu, että sekään ei ole se ainut puoli niissä, että jos jotkut lääkkeet, niin siinä on sellainen sivuvaikutus, että sulla on jatkuva nälkä, mistä se tulee sit se ylimääräinen paino ja neste ja kaikki sinne ja eihän sulla nyt, jos sulla on sellainen hevosen nälkä tulee kello 10, kun sä otat sen ja sit ruvetaan niin, että se mitään pastaa siinä rupeaa tekemään, että kyllä se on Voltin kautta niin pari perhepizzaa ja ei välttämättä riitä sekään. Että kyllä se oli aika hurjaa se touhu niinku välillä. Että kyllähän se niinku, tää ravinto niin se on niin iso asia, että se vaikuttaa siihen niinku uneen ja palautumiseen ja kaikkea tällaiseen. Ja, niissä on paljon niinku sivuvaikutuksia ja tällaisia, mitä voi niinku tulla, mitkä vaikuttaa sit siihen, jos puhutaan urheilusuorituksesta ja urheilemisesta, mutta niinku ihan normi niinku ihmisiä, ketkä on niinku työelämässä, että se hyöty pitäisi olla aina niinku helvetisti suurempi kuin se haitta. Mutta tässä ollaan nyt vähän juteltu siitä, että haitoista ja siitä, että kuinka se on vaikeuttanut urheilijauraa. Mutta juteltiin siitä sun impulsiivisuudesta esimerkiksi. Niin sehän on kans, tai sanoin jos mä oon väärässä, mutta sen mä näen, että se on kans auttanut tosi paljon sua olemaan niin pirun hyvä tossa sun roolissa, mitä sä oot. Että ootko sä ikin pohtinut sitä, että kuinka paljon se on kans antanut sulle toi sun erilaisuus silleen, että se on mahdollistanut sit kans tuollaista breikkaamista? Onhan se niinku minkälainen mä niinku oon, että silloin joskus junnuna tähän ikään me oltiin, mutta yksi valmentaja niinku sanoi, että sulla on sellainen persoona, että sä revit tän jengin kahtia, että jos sä tykkää mitä sä sanot tai että jos sä lähdet kelkkaan, niin me voitetaan koko sarja. No hyppäsin kelkkaan ja joo, se oli silloin sen divari, mutta me voitettiin koko sarja. Et kyllä se, niinku se persoonallisuus tällaista taas se rooli mikä on niinku liigassa, niin kyllähän sä tarvitsee sen tunnepuolen ja impulsiivisuuden ja sit sellaisen niinku kekseliäisyyden, että eihän se moni luulee, että joku agiaattori, että sit muita ärsyttää, että mitä se sanoo. Eihän hirveä mäkään nyt mikään niinku, kyllä mun suu käy, mutta se ei ole se mitä mä sanon, vaan minkälainen mä olen. Joo. Kun sä tuot sen sun presenssiin ja se tulee läpi vuoden, että sä pelaat jotain 4 kertaa jotain vastaan, 6 kertaa jotain vastaan, se saakeli sama 81, niin kiekko on maaliässä, niin se tulee joka kerta siihen. Sä tuot sen presenssin ja sen sun luonteen siihen, niin kyllä se pitkällä matkalla rupeaa niinku vituttaa, että kun se toistuu ja sit taas niinku
se pukukoppi elämä ja kyllähän se niinku Lahdessa varsinkin siellä on ollut paljon erikoisia tyyppejä ja sinänsä saanut niinku olla aika lailla niinku oma itsensä ja kyllä se urheilu niinku tarvii, mikä mun mielestä niinku on vähän häviämässä, että ne persoonat ja erilaiset luonteet ja tällaiset yritetään niinku koulia siihen niinku samaa kaavaa. Et kyllä mä niistä niinku valmentajista tykkään paljon, että ketkä antaa kaikkien olla niinku oma itsensä. Et sit se näkyy jo ihan pelityylissä, että niinku jotkut on taiteilijoita ja ne tekee kentällä sellaisia juttuja, mitä jollekin ei tuu mieleen ja sitä ei pysty niinku ennalta arvaamaan ja välillä ratkaisee pelit ja välillä häviää pelit ja sit siellä on niinku tavallaan mun kaltaiset persoonat, kenen niinku sitten pitää herätellä se jengi vähän eri tavalla, että jos tiistai-iltana nukutaan jossain, niin se on sitten erilainen, että sit se luonne tulee silloin. Joo, ja just toi, että jos sä oot erilainen ja taiteilijasielu tai sus on erilaisuutta, niin se, että sitä ei keskitytä kitkeä pois, vaan opitaan löytää siitä ne NS-voimavarat ja ne erilaisuudet silleen, että ei meitä kaikkia pistettäisi siihen samaan massaan. Eikä sit kun meet niinku joukkueurheiluun, niin siellä on joo tietyt säännöt ja tietyt pelitavat ja sitten niinku vaikka hyökkäyspään taiteilijoilla, niin se on toi hyökkäyspää, missä saat toteuttaa ittees, mutta samat lainalaisuudet niinku puolustukseen. Et se on sitten taas se vaatimustaso, mikä pitää niinku olla ja tullaan siihen, että kaikki puhaltaa yhteen hiileen, että jos siellä yksi hiihtää molemmissa päässä, niin ei sitä kukaan jaksa katsoa. Ja se on jo toisten kunnioitusta. Niin, että se ei ole enää luonnekysymys, vaan se on, ettei välitä. Jep. Mut lähdetäänkö me koppiin ottaa kamoja pois ja Joo. jatketaan rupattelua No siellä? niin. Sellainen rankkarikisa. Se oli sellainen. Altavasta ja pääsi vähän yllättää, mutta teit niin pikku duunin vielä, saatiin koulutus menemään perille. Kyllä se heittäytymiskyky on sellainen, mikä on ollut oma vahvuus ja en tiedä oliko joku taka-ajatus tässä, että pääsee vähän reenaamaan. Saa kamerallekin näyttää, että kyllä on tehty töitä ja tuleva PHL-kausi, niin siellä tuhoisaa jälkeen. Niin, että sä pystyt katsomaan vähän askeleet pidemmälle. Joo. Siitä tuli mieleen, että milles jengille sä haluaisit lahjoittaa koulutuksen? Kyllä mä niin kuin mietin, mutta kyllä se tonne junior-pelikanssin puolelle niin kuin menee, että siellä on muutenkin sillä organisaatiolla niin sillä on hyviä koulutuksia ja omia koulutuksia ja sitten on toki ne Jääkiekkoliiton koulutukset kytketty niin kuin siihen hommaan, mutta kyllä se mun mielestä niillä on suuri tarve tällaiselle, että siellä on niin kuin tiettyjen ikäluokkien alla, niin siellä on paljon sitä isäkoutsausta, mitä ilman tämä homma ei niin kuin pyörisi, jos ei olisi sitä niin kuin talkooväkeä, väärä sana, mutta siis ei olisi tätä omistautumista siihen, että ei se niin kuin pyörisi ilman niitä ja sitten ketkä tekee jojo-hommat ja huollohommat, että ne on hyvin niin kuin tärkeitä, että mullakin tavallaan niin kuin se rooli etuoikeutettuna olla siellä, että mulla ei ole omaa lasta, niin mä voin tehdä asiat vähän eri tavalla ja tuoda sen oman näkemyksen ja kokemukseen sieltä oman uran ja elämän kautta, mutta myös nyt tämän niin kuin koulutuksen kautta. Mut kyllä siellä se on niin kuin mun mielestä tarpeellinen. Et siellä on niinku, mä oon siellä parissa koulutuksessa ollut ja siellä on ollut niinku hyvin porukkaa. Ihmiset on kiinnostuneita siitä niinku valmennuksesta ja miten kannattaa niinku edetä. Ja sit sieltä voi löytyä niinku uusia juttuja jopa siihen omaan perheen arkeen. Et se ei ole aina niin yksiselitteinen juttu, että ne viedään pelkästään sinne joukkueen arkeen, vaan aina voi oppia jotain niinku uutta ja sitten täällä niinku koulun puolessa on tullut se niinku, että se oppiminen ei ikinä saisi niinku loppua.
että se valmentajankin toiminta ja tällainen, että se aina johdattelisi siihen, että aina niin kuin löytyy uusia tapoja ja uusia näkökulmia ja tällä, että se mieli pysyy kiinnostuneena ja että jämähätä siihen yhteen totuttuun juttuun. Jep, just näin. Elämä on oppimista. Mutta onko sulla ollut urheiluuralla psykologia tai jonkinnäköistä tollaista henkistä valmentajaa tai missään seuroissa ollut saatavilla? No silloin Tampereelle kun mä menin, niin et silloin oli tää diagnoosi niinku tiedossa ja seuran niinku tiedossa ja siellä mulla oli niinku henkilökohtainen niinku, millähän tittelillä se nyt oli, mentaalivalmentaja, urheilupsykologi, mutta se oli taas sitten, että se on niinku seuran niinku palkkalistoilla ja sitten se oli mulle sellainen niinku uusi juttu, niin tällaista niinku luottamussuhdetta ei oikein tahtonut niinku, ja se oli hyvin lyhyt aika, että mikä me työskenneltiin, että se oli mulle hyvin vaikea niinku luoda, että silloin kun mä oon mennyt sinne, niin että se niinku syy, että mä oon mennyt sinne on se, että mun iskä on sieltä niinku kotoisin ja se kuoli ennen kuin kerkesin just ekan liigapelin niinku vetää ja se tavallaan se unelma muuttui vähän sellaiseksi, että nyt pääsee täyttämään niinku isän saappaat ja siellä oli hänen niinku kaverit siellä Tampereella, mun kummisedät ja hänen parhaat kaverit ja tälleen, mutta ei mulla ollut siellä ketään niinku muuta. Et mä olin yksin ja no toki niinku pikkuveli oli hetken ja äiti tuli perässä, mutta sitten mä olin jo niinku lähtenyt, että se oli vasta niinku suunniteltu, että se koko meidän perhe olisi niinku siellä, mutta se ei koskaan niinku toteutunut. Mutta kyllä siellä niinku sit taas nuorempana niin kyllä siellä on ollut monta niinku vanhaa pelikaveria, ketkä on niinku tukenut eri asioissa ja vaikeina aikoina ja ollut siinä ja sitten on niinku valmentajia, ketkä on pystynyt siihen ja jaksanut niinku kannatella, että samaan aikaan kun revitään niinku kaikki fyysisesti irti ja katsotaan sitä rajaa, että minkä se niinku kestää ennen kuin se niinku murtuu, niin kyllä se jossain kohtaa niinku tulee sitten, että se selittää sen, että miksi näin on niinku tehty ja sitten niinku, että siellä on silloin aikuisiällä, niin siellä on noussut muutama henkilö niin kuin ihan perheen niin kuin ulkopuolelta, ketkä on nykyään niin kuin perhettä ja sitä lähipiiriä, että kenen kanssa on niin kuin istuttu monta tuntia niin kuin alas ja juteltu niistä niin kuin henkimaailman jutuista ja ne on ollut siinä läsnä, että vaikka mä en ole sitä aina ihan itse niin kuin tajunnut, niin ne ei ole niin kuin koskaan lähtenyt ja niin kuin luovuttanut ja se on niin kuin sellaista rakkautta, mikä ei koskaan niin kuin katoa ja ehkä niin kuin, nyt kun on niin kuin itse päässyt jaloille ja tälleen, niin nyt sitten vastavuoroisesti, että olla sit itse se vahvempi välillä, että kun sen paikka tulee. Et ne on sellaisia niin kuin ihmissuhteita, että se on molemmin puolinen se homma, että mäkin olen niin kuin kuunnellut, että vaikka on ollut rikkiä ollut siinä, mutta mä en ole ollut ehkä se vahvempi niin kuin osapuoli. Ja sitten niin kuin uran jälkeen ehkä enemmän, niin että siinä on tietty joukko niitä mun lapsuuden ystäviä ollut niin kuin mukana sen koko uran ajan, mutta hyvin paljon niin kuin vähemmän. Että ne mun elämän valinnat ja ratkaisut ja tällaiset, niin että kyllä mä oon sieltä niin kuin karannut pois ja unohtanut sen, mikä on mun mielestä, niin kuin, minkä asian mä oon joutunut käsittelemään niin kuin itteni kanssa. Että se on ollut väärin niin kuin heitä kohtaan, mutta nyt on asiat niin kuin hyvin ja
en tiedä, se elämän välillä menee siihen, että mennään eri polkuja ja sitten päädytään niinku yhteen ja siinä ei välttämättä ole mitään anteeksi pyydettävää niinku, eikä annettavaa, mutta se niinku, sen oman toiminnan mä oon niinku joutunut käsittelemään, että mikä on johtanut siihen, että näin on käynyt ja siihen mun persoonaan, että miksi musta on tullut sellainen ja käsitellä niinku itteni kanssa ja antaa sen niinku tavallaan itselle anteeksi. Huomaatko minkäännäköistä katkeruutta ittees kohtaa tai muita ihmisiä kohtaan tolleen niin kuin arkitasolla? No se on ollut niinku pitkä prosessi tai just sitä elämänhallintaa tällainen, että minkä mä oon niinku tehnyt, että sen elämän tavallaan kerran ja tällaiset mä oon monta kertaa niinku kirjoittanut niinku läpi ja mitä on tapahtunut ja niinku tunnepuolella ja tälleen, mutta sitten mä menin astetta niinku syvemmälle niihin syihin, että miksi näin on tapahtunut ja alkuun mä oon katsonut sitä pelkästään omasta perspektiivistä, et sitten mä painoin niinku sinne syvää päätyä, että mä oon miettinyt sitä sen toisen perspektiivistä, että missä tilanteessa hän on ollut ja mistä lähtökohdista hän on tehnyt sen niinku ratkaisun ja sitten jos mä en ole ymmärtänyt, niin mä oon kysynyt ja me ollaan juteltu ja se, niinku se katkeruus on niinku poistunut ja sitten se on tavallaan tuonut mulle sen kyvyn, että sä pystyt niinku menemään sinne toisen saappaisiin ja se tilanne ei ole aina niin yksinkertainen ja se mun impulsiivisuuskin on ollut sellaista, että sit se tavallaan ehkä tuomitaan vähän väärä termi, mutta sit sulle jää se kuva siitä niinku toiminnasta. Mut kyllä se niinku, että vaikka joku ihminen olisi kuin Urpo, niin kaivas siitä edes yksi hyvä juttu, niin se homma muuttuu. Että sitten se niinku katkeruus ja tällään, sehän on sun oman pään sisällä. Et sittenhän eihän siitä kukaan muu kärsi, että jos sua vituttaa tai joo voi kärsiä, jos sä näytät sen, mutta sitten jos on sellainen ihminen kuin minä, että sä et näytä sitä, että sua vituttaa ja se on sun oman niin pään sisällä, niin et sinähän siitä kärsit ja omat juttus niin pilaat. Niin, ei siitä hallaa kuin itselleen niin. Ehkä suurimmissa määrin. Hei, sä oot nyt tosi vahvasti tuossa valmennuksessa ja seurakulttuurissa ja vähän niin kuin sisällä ja koko ajan varmaan enemmän ja enemmän. Ja juteltiin noista joukkuekulttuureista ja normeista, niin mitkä olisi sellaisia juttuja, mitä sä itse haluaisit tuoda seuroihin, missä työskentelet ja joukkueisiin, missä työskentelet sellaista, että huomioitaisiin kaikkien pelaajien erilaisuudet eikä pistettäisi niinku yhteen muottiin ja silleen, että sä kuitenkin oot nähnyt sen puolen, että tosi erilaisen persoonana joutuu olemaan välillä vähän tiukemmaskin muotissa. Niin mitä olisi sellaisia työkaluja, mitä sä haluaisit käyttää? Onko tullut vielä selville? No ehkä jos menee tuonne junioripuolelle, missä niinku on itse tällä hetkellä. Et paljon vielä niinku meidän pojille vaikka sitä, että nyt oli viikon täskinä se, että mieti 3 tunnetta tai tunnetilaa, että mitkä auttaa sua niinku ennen, kesken ja jälkeen peliin. Ja sehän on 90-vuotiaille se on aika uusi juttu, mutta siinä taas sitten valmentajan roolissa se, että sit voidaan alkaa käydä läpi sitä, että mitä se on se jännitys ja vaikka ennen peliä ja että se on hyvä juttu ja että se tarkoittaa niin tätä, että sä oot keskittynyt ja sitten se, että mikä tunnetila sulla on kesken pelin, että onko se ilo vai onko se hämmästys tai tällainen, että miten sä reagoit siihen ja että onko se sitten pelin jälkeen, että onko se nauru vai pettymys vai mikä se on, mutta että se niinku tavallaan tunne laji ja sitten kun se ihminen on niinku, mikähän siinä olisi niinku
hyvä sana, tällainen niinku suoritustunne, niin siihen hommaan, että se on vaikea sana, mutta että se suoritustunne olisi niinku pelissä ja reeneissä ja sillä, että vaikka toi niinku lastenkin kanssa, että vaikka se pääosa, että se pitää olla hauskaa, mutta se, että se äkkiä siellä tulee sitten ne tasojengit ja ekat pettymykset ja tällaiset, että mitä aikaisemmin sen aloittaa niinku tavallaan sen tunnepuolen puhumisen ja tällaisen siihen niinku urheiluun, niin mun mielestä sitä vahvemmaksi niinku persoonaksi ja urheilijaksi niinku tulee ja se on valmiimpi sitten siihen, että kenestä tulee sitten huippu-urheilija ja kenestä ei. Että se määrä on tosi niinku pieni ja mä en enää tiedä, että mun alakoulu, yläkoulu, niin siitä on niin kauan, mutta sekin niinku kiinnostaa ja mä oon tonne omiin vanhoihin kouluihin ja muihin kouluihin ollut niinku yhteydessä, että voiko mä tulla katsoa, että mitä siellä tapahtuu oppitunnilla ja keskustella niinku sen opettajapuolen kanssa ja sitten on paljon niinku vanhempaa iltaa ja tollasia, tutustuu myös siihen niinku porukkaan, että mitä tehdään kotona ja se on niin laaja tuolla junioripuolella ja tollas, mutta sitten niinku sinne ehkä niinku aikuisten puoleen, niin et kyllä se voitais puhua enemmän siitä elämänhallinnasta ja kaikesta niinku rahan käytöstä ja niistä arvoista ja niinku tällaisesta, että mitä se on olla huippu-urheilija. Et jos sä vertaat vaikka niinku lätkän pelaajaa ja yksilölaji-urheilijaa, niin onhan siinä ihan valtava ero. Että no joukkue yksilö, mutta se niinku, sitten, että mitä on olla niinku urheilija. Et niinku tossa aikaisemmin jo sanoin, niin moni jääkiekon pelaaja, niin se mieltää itseänsä, niinku, että no mä oon lätkääjä, että nyt mulla pitää olla hienot autot ja tällaiset vaatteet ja tällainen. Ja mä oon itse tehnyt sen joskus ja nyt sen tajuu, että kuinka vitun tyhmästä on ollut. Että silloin ne arvot on niinku mennyt väärin ja sä keskityt niinku muihin juttuihin. Ja en toki sano, että jos joku tykkää siitä, niin sit se on se, että sä tykkäät. Silloin sä panostat niinku siihen. Ja silloin se mätsää sen niin, arvomaailmaan. Arvomaailman kanssa, mutta sit se on jostain niinku pois. Niinku se, että kaikkea ei voi saada. Että mitä sä haluat tehdä, että jos sä haluat hieno auto, niin sit sä et lähde etelään silloin kun on loma. Että niinku se tasapaino siihen hommaan ja kaikkea niinku tällaiseen. Et usein se jää niinku, tai ainakin silloin kun mä olin, niin se jäi niinku vanhempien pelaajien harteille ja osa niinku yritti tehdä, mutta niillä on myös se niinku oma elämä, oma ura. Et se on vaan murto-osa, minkä ne pystyy keskittyä siihen, että joku nuorempi ihminen kasvaa. Toki se on osa sitä prosessia ja sitten on, niinku, on hienoja johtajia, mistä puhutaan niinku mediassa ja tällaisia, ketkä tukee niitä ja näyttää sitä kulttuuria. Mutta siellä on pinnan alla niinku paljon muutakin, että mitä mennään. Et mähän tavallaan tunnen ton niinku Lahden touhun, että minkälaista se on ollut ja sitten toi niinku vuosi niinku Tampereella, niin se on hyvin, siinä jo näkee, että se on hyvin erilainen se kulttuuri, että minkälainen se on siellä Pukkukopin niinku sisällä. Joo, eli tiivistetysti nuorille pelaajille tunnetaitojen opettelu ja sitten kans, että tiedostetaan, että on pettymyksen tunteita olemassa, että sitten kun niitä tulee, niin ne ei tule kuin salmakirkkaat taivaalta, vaan tiedetään, että tällaisia tunteita on. Ja sitten aikuisille ehkä sellaista, että itsereflektointia ja arvomaailmojen tiedostamista ja tiedetään, että jos tolla on tollasta, niin se ei tarkoita, että mulla pitää olla tollasta, vaan että mä teen niitä juttuja, mitkä tekee mut onnelliseksi ja sille mulla on hyvä olla. Just näin. Miten jos vielä nivottais tähän jakson loppuun se, että jos sä nyt saisit istua tässä 19-vuotiaan Taavin kanssa, niin olisiko sulla silleen joku tietty elämänohje tai vinkki tai sellainen, että mitä sen pitäisi tehdä? Sä oot tässä paljon sanonut tosi hyviä pointteja, mutta mikä olisi sellainen
tiivistys nyt Junnu Taaville? Tämä on muuten paha. Long time ago. No ehkä jos se niinku, se jos se istuisi niinku tässä, niin se mä sanoisin sille varmaan, että anna itsellesi niinku nopeammin niinku anteeksi ja luota niinku ittees enemmän, että sä pärjäät just sellaisena kuin sä oot, että sun ei tarvi niinku miellyttää ketään ja elää missään niinku kiitollisuuden velassa, että se riittää, että minkälainen sä oot, ja sitten niille ihmisille, kenelle se ei riitä, niin ne on vääriä niinku ihmisiä. Ja siitä ehkä se, että olisi voinut reenata enemmän. Mutta se joo. Mä olin välillä urheilija, mutta enimmäkseen niin lätkän pelaaja. Mutta kyllä että kun se elämän asiat on niin käsitellyt, niin on meillä niin hauskaakin ollut. Että se mikä välillä unohtui, kun meni siihen negatiivisuuteen ja tällaiseen, niin ne unohtui, että se on ollut ihan helvetin hauskaa. Ja se tavallaan se ympäristö, niin kuin missä mä oon kasvanut, niin se on ollut kuin elämä pianoiskoossa. On ollut onnistumisia ja pettymyksiä ja se tavallaan se elämän kaari, niin se on tehnyt, mikä mä oon niin kuin nykypäivänä. Et siihen tilanteeseen niin kuin tosi tyytyväinen. Eli tällä hetkellä on hyvä olla itseskaan ja Kyllä, tulevaisuussuunnitelmat on? Tulevaisuus on niin kuin, ei kovin pitkälle niin kuin suunniteltu, että tossa on vielä kouluun pari vuotta jäljellä, mutta se että niin kuin nyt on ruvettu tekemään töitä valmennuksena, että niin kuin suhteen hyvin ja sitten oma mielipide siitä, että sitä ei tarvitse mainostaa, että kun paneudut ja teet asiat hyvin, niin siitä on vaikea olla jäämättä kiinni. Että kyllä ne mahdollisuudet sitten niinku tulee sit kehittää itteensä ja sitten tavallaan se uran tuoma, elämän tuoma kokemus, niin se on niinku siellä jo ja sitten tää koulutuspuoli tavallaan vahvistaa niitä asioita, mitä mä en tiedä ja se jatkuva oppiminen ja toisen perspektiivistä niinku katsominen ja niinku sitten tavallaan niinku hypätä niihin paikkoihin, että mitkä välillä niinku pelottaa, että mennä sinne mukavuusalueen ulkopuolelle, että siellä sitten se kehitys niinku tapahtuu. Että jos et sä osaa jotain juttua, niin sitä on turha jännittää, että sinne välillä pitää mennä sinne syvään päätyä ja kokeilla, että miten se lähtee, että sitten sen tietää vasta. Ja välillä pitää epäonnistua. Niin. Mut kiitos tästä jaksosta tosi paljon. Kiitos. On kyllä niin paljon äijällä tapahtunut ja sitten vielä yhdistettynä tuohon herra filosofian tohtoriin, niin tulee kyllä paljon hyvää juttua ja uskon, että auttaa ihan pirun monia ihmisiä kanssa, kun kuulee noita sun juttuja. Nuoria ja vanhoja ihan samalla lailla. Mut hei, kiitos tuhannesti. Kiitos.